sen nimeä sit saikin vaihettuu. Niin, mieti tarkkaan. Mieti tarkkaan, mitä teet. Meillä kooden kanssa sitten. Joo, täällä allakin oli, mut ne on otti sen. Tänne joku tulee. Ei vittu. Tunne on tunnes, mut. Ai, perkele! Ai ne on vittu kuoli. Tai vittu nolla tappoi se pulssien pillu. No hyvä. Hyvä, että se otti sen ja sitten vihut saa sen. Spike planted. Mulla on paska tuolla, siellä on noin. Mä oon siellä pysy lataa. One enemy remaining. Mun eissi! Missä se on? Täällä se on. Last player standing. Nice. Kuulta siellä pyssyy leissiä kyllä vähän leen. Noo! Get out of my kill zone. Good work. Keep going. Nice job. Oikeesti vähän leen. Mä tapaan ykkösen kaikkia, mulla on aina 100% akkora siellä. Toi vittu ase, mikä kaikilla oli tuossa semmonen... Shorti. Shorti. Mä voin vaan rushit täällä ihan vitusti. Koska sillä ei tuu mitään shootingin näkkoräsiä. Tai ratikin näkkoräsiä. Kaikki vaan. Last player standing. Varmaan mä en osunut yhtään mihinkään. Näitä sen sulle taakse, jos menee eteenpäin. Väris. Last round before the switch. Kun on tällaisia... Onko se kun on tulitusta. Mennään tähän vierekkäin seisoon jo. Trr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 r
tulin nyt jo vähän hiljemmalle. Aha, siellä on vielä Tom. Get out of my way! Here we go! Suck it! My ult's ready! Mä haluut tuot tonne päin, mikä on kuulta kun vampuri vitu kovaa. One enemy remaining. Plantaa. Aalle. Joo. Spike planted. Onks sillä ulti? Ei. Se ei hirveesti vaihe enää paikkaa. Ulti. Hyvä. Me mennään. Ne loppui. Koko rundi vaan mousi ykkönen pohjassa. Ennen mä käskin surf. Ha? Mikä toi sanoo? Jotain surfista. Kuulin surf. Nice job! Midis 4, mitä vittua? Ne oli ihan vitu valmiina. Midis 4. Oi vittu, herran jälle. Mä just sanoin midis 4. Niin, mä jäin siihen. Vittu, kuka mun perseeseen tuli? Mitä vittu onks otiik? Toi pelasti niinku tälleen niinku vittu se Rena äsken, vittu saatana. Silleen et se vittu pyöri jossain ihan semmos paikkaa, missä ne pitäis pyörii. Oikeesti. Mut tää on aika hyvä puukko. Mä just opin tän. No mä heitän tää midi ja kattoo, et onks se tos midis. Yeah, miks toi ampuu ton Stingerä? Stinger on niin vittu vähän ammoa. Niin kulutta ei saa ainuttakaan, jos mä olisin toi. Kolme midis.
Kasi omeni. Ne näkyy kaikki samaan aikaa. Olipas tota, onpas ärsyttävä ase. Jep. En tiedä, kannattaako sä ikinä niinku tähtää. Niinku käyttää tuota tähtää haatiosta. Match point. Yee! I got their options. They make mistakes. Hei, sä et sanonut sitä ne voisit. Sanoinko? Etkö sanonut? Tee uudestaan. Mä kiin tää A-alla. Tää B-alla. Mä tarvii alaa puhua, mä plänttään. Kummalle sä plänttään? Aalle. Aalle. Mulla on tää nyt jetinkaa taistelu. Oh, tähän on aika hyvä knife spotti. I'm out of here. Reloading. Let's get this done. Vittu kuultainen kate, vittu keskellä. Vaakka. Joku ollamme. Vittu toinen on vaan vittu tunnaa, mut vittu joka kierroksella. Ysi reissi, 84 jetti. Oh fuck. Se on takaa. Ei haittaa, jos se on ruusuulti, niin se ei haittaa, onko se kuutinen pyssy vai ei. One enemy remaining. Musta mun sulle se kuutinen pyssy. Oi fuck. Last player standing. Apu tonne ylös. Saat fine, saat fine. Vittu! Hyvä. Oi. Oikki kävi. Clutch. GG. Defenders win. Ei toista nyt helppo noille ollut. No jeez. Mä tein se 99 amakeen. Se oli varmaan yksi HP, kun se heti kun se enterasi taas multiin. Oi. Mä oon silti RDP, vaikka te voitte. Onko? Nyt mä poistun. Onko? Me mennään varmaan mohveen. Mohve. Vai haluatko?